Tervetuloa Bitcoin-keskuksen kanavalle. Käydään tällä videolla läpi Ethereumin koko historian tärkeintä päivitystä. Tämä päivitys kulkee nimellä The Merge. Ja tässä päivityksessä luovutaan nykyisestä Proof of Work-konsensusprotokollasta ja vaihdetaan se Proof of Stake-konsensukseen. Lopputulosta kutsutaan myös yleisesti nimellä Ethereum 2.0. Ja käydään tällä videolla läpi siis kattavasti Ethereum 2.0 historiaa, teknologiaa sekä sen vaikutuksia Ethereumin tulevaisuuteen. Ja käytetään tässä videossa nyt termiä Ethereum 2.0, vaikka virallisessa dokumentaatiossa he haluavatkin eroon tästä termistä. Tämä Ethereum 2.0 on kuitenkin ollut käytössä jo vuosien ajan, minkä lisäksi se on osuva kuvaus uudesta Ethereum-järjestelmästä. Ja sitten tähän alku heti disclaimeri, Bitcoin-keskuksen nettisivuilla tai täällä YouTubessa ei jaeta sijoitusvinkkejä, mä en oo kenenkään sijoitusneuvoja, eli jos te lähdette tekemään sijoituksia, niin muistakaa tehdä ne päätökset aina täysin itse. Mutta lähdetään nyt ensin liikkeelle historiasta ja luodaan pohja tälle tulevalle Ethereum 2.0 päivitykselle. Eli siis mistä tämä kaikki on saanut alkunsa ja miksi ylipäätään tämmönen uusi versio halutaan luoda. Ethereum on saanut alkunsa Vitalik Buterinin kuvailemasta white paperista vuoden 2013 lopulla. Ja projektin perustaminen tapahtui siitä vuoden 2014 aikana. Mukana oli Buterinin lisäksi myös myös Cardanon projektista tuttu Charles Hoskinson, Polkadotin perustaja Gavin Wood sekä sinaa muuta avainhenkilöä. Mutta vuosien varrella Ethereum on kuitenkin henkilöitynyt tosi vahvasti just Vitalik Buteriniin. Ja jos Ethereum ei ole sulle entuudestaan tuttu, niin käy kurkkaamassa Bitcoin nettisivuilta tai täältä YouTubesta kattavat Ethereum-oppaat, niin se käydään läpi perusteita Ethereumiin liittyen. Koska tällä videolla ei keskitytä Ethereumiin itsessään, vaan just tähän päivitykseen. Ja 30. heinäkuuta 2015 Ethereumin lohoketju käynnistyi. Ja tästä alkoi pitkä päivitysten sekä hardforkien sarja, jotka ovat olleet askelia kohti Ethereum 2.0. Tunnetuimpia hardforkeja ovat Homestead, joka on tapahtunut vuoden 2016 maaliskuussa, Byzantium, joka on tapahtunut vuoden 2017 lokakuussa, Konstantinopole vuoden 2019 helmikuussa, Istanbul vuoden 2019 joulukuussa, ja sitten käydään myöhemmin 2020, ja 2020. 2021 päivityksiä vielä tarkemmin. Ja niin kuin mä sanoin, niin nämä päivitykset ja hardforgit on ollut matka kohti tuota Ethereum 2.0 alusta asti. Nimittäin visio tämmöisestä Ethereum 2.0 verkosta on ollut läsnä ihan alkumetreiltä asti. Keskustelua Proof of Stake konsensuksesta käytiin jo ennen Ethereum lohkoketjun käynnistymistä. Ja näkemyserot tästä roadmapista johtivat muun muassa edellä mainittujen Charles Hoskinsonin ja Gavin Woodin eroon tästä projektista. Ja heidän nykyiset projektinsa Cardano ja Polkadot voidaan nähdä menestyksessä mutta niiden markkina-arvo on silti vain murto-osia Ethereumin arvosta. Ja Ethereum 2.0 on noussut tapetille yhä enemmän vaan viime vuosina. Markkinoilla on nimittäin tullut parikymmentä vakavasti otettavaa älysopimusalustaa, joiden skaalautuvuus on aivan eri tasolla. Ethereum on ainoa merkittävä proof of work pohjainen platform, ja kyseinen teknologia on rajoittanut sen kasvua sekä moninkertaistanut transaktiomaksut, mikä on puolestaan sitten taas ajanut piensijoittajat kilpaileville alustoille. Ja siirtyminen tonne proof of stake konsensukseen mahdollistaa jopa satakertaisen kapasiteetin nykyiseen verrattuna. Tämän lisäksi Ethereumia kyllä skaalataan myös Layer 2 ratkaisujen avulla. Näitä on muun muassa Arbitrum ja Optimism ja sivuketjujen avulla, joita on muun muassa Polygon. Ja Ethereumin tulevaisuus riippuu todella paljon tämän 2.0 version onnistuneesta implementaatiosta. Järjestelmän on nimittäin skaalauduttava mahdollisimman nopeasti tai sovelluskehittäjät alkaa siirtyä sitten kilpailevien platformien pariin. Ethereumin markkinaosuus defisektorissa on tällä hetkellä huhtikuussa 2000 22, noin 54 prosenttia, ja lukema oli tammikuussa 2021 peräti 94 prosenttia. Vielä elokuussa 2021 oli reilut 70 prosenttia. Ja tämä kertoo kyllä suoraan siitä, että kuinka nopeasti ja paljon kilpailu on kiristynyt älysovimusalustojen parissa. Sitten voitaisiin käydä läpi Ethereum 2.0-version ensimetrit, sekä vuoden 2021 tapahtumat, jotka antaa pohjaa tälle tulevalle päivitykselle. Ja ensimmäinen konkreettinen askel kohti Ethereum 20 versiota otettiin vuoden 2020 marraskuussa. Silloin julkaistiin Ethereum 2.0 Deposit Contract, ja kyseessä oli siis älysopimus, johon vaadittiin sijoittajilta noin 525 000 Ether tokenia steikattavaksi. Ja tämä tarvisi tehdä vielä 24. marraskuuta mennessä, eli ei ollut edes paljon aikaa. Ja jos riittävästi steikkaajia ei olisi tullut tuohon päivään mennessä, niin 2.0 version käynnistyminen olisi siirtynyt. Ja jotta tilanne ei menisi liian mukavasti, niin tämä vaadittu määrä tuli täyteen viimeisenä mahdollisena päivänä, ja tämän ansiosta Ethereum 2.0 lohkoketju starttasi suunnitelmien mukaan ensimmäinen 12. vuonna 2020. Ja Vidalik Buterin twiittasi tästä Genesis-lohkosta tällä tavalla, kannattaa varsinkin nyt keskittyä sinne graffiti-kohtaan, mikä meinaa siis sitä, että sinne lohkoon on laitettu jonkin näköinen viesti. Ja tämä joulukuussa 2020 käynnistynyt lohkoketju on nimeltään Beacon Chain, ja kyseessä on siis Proof of Stake-konsensusta käyttävä lohkoketju, ja tänne Beacon Chainille ei ole luotu sovelluksia tai muita toimintaa, toiminnallisuuksia ton steikkauksen lisäksi. Ja koska kyseessä on Proof of Stake lohoketju, niin lohjoiden sijaan sitä pyörittää validaattorit, ja validaattoriksi pääsee kuka tahansa lukitsemalla 32 ethereä mikä on tämän päivän kurssilla noin 97 000 dollaria. Ja tämän Beacon Chainin käynnistyessä etheromin kurssi oli noin 590 dollaria, eli siinä kohtaa validaattoriksi olisi päässyt noin 19 000 dollarin summalla. Ja Beacon Chainin steikkaus on ollut ihan valtavan suosittua sen rajoitteesta huolimatta. Nimittäin sijoittajien Ether-tokenit on siihen asti, kunnes Ethereum 2.0-versio on lopullisesti valmis, mutta tämä ei ole näyttänyt sijoittaja haittaavan. Tässä kuvaushetkellä tuonne Proof of Stake lohkoketjuun on steikattuna noin 11,5 miljoonaa etriä, mikä on tämän päivän kurssilla noin 34 miljardia dollaria. Tämän lisäksi validaattoreita on tällä hetkellä noin 340 000 kappaletta, ja vuosikorkoa näille steikkaajille maksetaan tällä hetkellä 4,6 prosenttia. Ja toistaiseksi Beacon Chain on rullannut ilman ongelmia, sen suosio on myös ollut tasaisessa kasvussa, ja tämä on antanut monille sijoittajille uskoa siihen, että tulevat Ethereum 2.0-päivitykset saadaan hoidettua ilman sen suurempia ongelmia. Sitten kun tämä Beacon Chain oltiin saatu käyntiin, niin keskustelu siirtyikin sit seuraavaan päivitykseen, joka oli keväällä 2021 tapahtuva EIP 1559 päivitys. Ja tämä päivitys oli todella kuuma puheenaihe koko vuoden 2021 ajan, ja Bitcoin-keskuksesta löytyy myös erillinen artikkeli tähän päivitykseen liittyen, jos kiinnostaa käydä tarkkaan läpi, että mitä siihen päivitykseen kuuluu. Ja tämä EIP-1559 on saanut alkunsa jo vuonna 2019 Vitalik Butrinin ehdotuksesta ja loppujen lopuksi otettiin käyttöön elokuun alussa 2021 London Hardforkin yhteydessä. Ja tämä EIP-1559 päivitys muutti Ethereumin transaktiomaksujen rakennetta. Suuri volatiliteetti oli ollut jo pitkään ongelma, mikä pakotti käyttäjät maksamaan ylisuuria gas-kuluja transaktiota tehdessään. Ja EIP-1559 päivitys toi tähän parempaa ennakoitavuutta, merkittävästi muutos oli kuitenkin transaktiomaksujen osittainen poltto eli tuhoaminen. Nimittäin elokuusta 2021 lähtien niin sanottu base fee eli transaktiomaksun perus- tai pohjaosa on tuhottu. Ja lohjoille on mennyt vaan vapaaehtoinen tippi mitä voi yhä käyttää, jos haluaa oman transaktiomaksunsa jonon keulille. Ja tämän päivityksen jälkeen Ethereumin jossa on nähty deflatorisia päiviä sekä deflatorisia viikkoja. Tämä tarkoittaa sitä, että etriä on poltettu enemmän pois kuin mitä lohkopalkki joiden kautta sitä on tullut lisää markkinoille. Ja niin kuin nähdään tämmöisellä Watch the Burn-nettisivustolla, viimeisen vähän yli puolen vuoden aikana tämä päivitys on polttanut yli 2,1 miljoonaa Ether-tokenia, mikä on tällä hetkellä noin 6,3 miljardia dollaria. Ja tämä meinaa sitä, että kasvua on ollut vähemmän noin 62,5 prosenttia kuin mitä olisi ollut, jos tätä päivitystä ei olisi tuotu. Tämän lisäksi lokakuussa 2021 suoritettiin myös pienemmän mittaluokan Altair Hard Fork, ja tämä päivitys oli nimenomaan tuohon Beacon Chainiin, joka valmisti Proof of Stake lohkoketjua tulevaan The Merge päivitykseen. Ja käydään sitten läpi tämä tuleva päivitys, eli The Merge. Ja englanninkielinen sana Merge tarkoittaa suomeksi sulautumista yhteen, ja tämä suomennus paljastaa hyvin, että mistä tässä oikein on kyse. Nimittäin The Merge päivitys yhdistää nykyisen Ethereumin sekä tämän edellä kuvatun Beacon Chainin. Ja tämä grafiikka näyttää aika hyvin sen, että mitä tulevan pitää. Merkittävin muutos tässä on kuitenkin se, että proof of work konsensusalgoritmi putoaa kokonaan pois. Ja iso kysymys onkin se, että mitä kaikille Ethereum louhijoille tapahtuu tämän jälkeen. Ja sitä on tässä kohtaa hyvin vaikea sanoa. Tässä yhteydessä Ethereumin kehittäjät haluavat luovua tuosta Ethereum 2.0 nimestä. Niin kuin mä tuolla alussa jo mainitsinkin, sen on koettu aiheuttavan turhaa hämminkiä etenkin aloittelevien sijoittajien joukossa. Lisäksi tämä 2.0 versio voi houkutella paljon huijareita tapahtumaan hetkellä, jotka pelottelevat käyttäjiä siirtämään tokeninsa NSUT-versioon niiden tokenien menettämisen uhalla. Mutta tämän mergin jälkeen Ethereumista muodostuu kaksitasoinen arkkitehtuuri. Siellä on ensinnäkin Ethereum 1.0, joka on Execution Layer, sitten siellä on Ethereum 2.0, joka on Consensus Layer, ja nämä yhdistettynä on siis tulevaisuudessa Ethereum. Ja mitä nämä erilaiset layerit nyt sitten tarkoittaa? No ensinnäkin nykyisestä Ethereum-lohkoketjusta pudotetaan pois toi Proof of Work Consensus, ja sitä kutsutaan jatkossa prosessointitasoksi, eli siis execution layer. Sitten tämän lisäksi beacon chain on jatkossa konsensustaso, ja siellä tapahtuu lohkoketjun validointi ja steikkaus. Ja nämä kaksi muodostaa siis uuden ethereumin, mitä jotkut kutsuu nimellä ethereum 2.0. Ja The Mergin aikataulua ei ole vielä lyöty lukkoon, mutta todennäköisesti puhutaan loppukesästä, eli esimerkiksi heinä-elokuu 2022. Ja Bitcoin-keskus uutisoi kyllä asiasta, kun tämä päivitys on oikeasti lähestymässä. Ja sitten voitaisiin käydä läpi The Mergin vaikutuksia. Tästä liikkuu toistaiseksi paljon erilaisia huhuja, joista suurimmat väärinkäsitykset liittyvät Ethereumin skaalautuvuuteen. Nimittäin valitettavasti The Merge ei vielä ratkaise Ethereumin kapasiteettiongelmia, mutta Ethereumin peruskäyttäjä ei todennäköisesti huomaa mitään eroa tämän päivityksen jälkeen. Kyseessä on siis päivitys konsensusalgoritmiin, kun poistetaan tämä Proof of Work kokonaan käytöstä. Ja nykyisestä Ethereumista tuleva prosessointitaso ei muutu lainkaan, ja tämä taso on se, jolla älysopimukset suoritetaan ja transaktiomaksut maksetaan. Myös lohkoaika pysyy muuttumattomana noin 12 sekunnissa. Ja niin kuin alussa sanottiin, niin siirtyminen Proof of Stake konsensukseen mahdollistaa skaalautuvuuden aivan uudelle tasolle, mutta se vaatii kuitenkin uusia päivityksiä, joiden aikaan on vasta vuoden 2023 puolella. Ja tämä tarkoittaa shardingia ja The Merge vasta luo pohjan tälle kokonaisuudelle. The Mergein lyhyen tähtäimen vaikutukset näkyy enemmän sijoittajille kuin verkon käyttäjille. Yksi merkittävistä asioista on ESG, mikä tulee sanoista Environmental, Social and Governance. Nykyään Yhä laajempi joukko sijoittajia ottaa huomioon ESG-raamit sijoituspäätöksiä tehdessään. Ja käytännössä tämä tarkoittaa siis sijoittamista toimijoihin, jotka huomioivat ympäristövaikutukset yhteiskuntavastuun, sekä käyttävät hyvän hallintotavan periaatteita. Ja ESG-suosion kasvu on johtanut muun muassa EU-tasolla hyökkäykseen Proof-of-Work-kryptovaluuttoja kohtaan. Ja kun Ethereum siirtyy pois monien kritisoimasta Proof-of-Workista, sen energian kulutus laskee 99,9 prosenttia. Mutta The Mergin suurin vaikutus on kuitenkin Ethereum inflaatioon, ja tähän liittyen puhutaan termistä ultrasound money. Toistaiseksi markkinoille on tullut noin 5,4 miljoonaa etriä per vuosi, ja tämän odotetaan putoavan The Mergin jälkeen noin 90 prosenttia tasolle 500 000 etriä per vuosi. Ja tämä meinaa sitä, että inflaatio putoaa 4,3 prosentista vain 0,4 prosenttiin, ja tämä on todella matala lukema, sillä vertailun vuoksi Bitcoinin vuosittainen inflaatio on noin 1,7 prosentin tasolla. Ja tässä ei ole vielä edes kaikki, koska edellä kuvatut lukemat ei ota huomioon vielä EIP-1559-päivityksen vaikutuksia. Kun mukaan lasketaan aiemmin mainittu EIP-1559-päivitys, eli näiden transaktiomaksujen poltto, niin Ethereumista tulee asiantuntijoiden mukaan deflatorinen valuutta. Sen inflaatioksi arvioidaan nimittäin miinus 0,5 prosenttia vuodessa tämän The Mergin jälkeen. Ja kolmas vaikutus nähdään todennäköisesti steikkauksessa. Varojen lukitus tuonne beacon chainiin on varmasti pitänyt paljon institutionaalisia sijoittajia poissa Ethereum steikkauksesta, ja The Mergin jälkeen tätä ongelmaa ei enää ole, vaan varat on mahdollista myös kotiuttaa sieltä steikkauksesta, ja todennäköisesti tämä tulee lisäämään validaattoreiden määrää, mikä lukitsee sitä ethereä pois markkinoilta. The Merge ei kuitenkaan vapauta näitä lukittuja etreitä vielä heti päivityksen yhteydessä, vaan tämä tapahtuu uuden päivityksen myötä arviolta noin 3-6 kuukauden päästä. Eli siis The Mergin jälkeen on tilanne, jossa 3-6 kuukauden ajan markkinoille ei tule yhtään uutta ethereä, ja jos samalla steikkauksen suosio kasvaa, niin tuloksena voi olla aikamoinen tarjontashokki. Ja sitten vielä tärkeä pointti, myös ton steikkauksen vuosittaisten palkkioiden odotetaan nousevan ylöspäin. Niiden odotetaan nousevan nykyisestä noin 5 prosentista jopa 12-15 prosentin tasolle. Luvassa on siis lisääntyvää kysyntää yhdistettynä dramaattisesti pienenevään inflaatioon, ja tämä ei ole huonompi yhdistelmä sijoittajan kannalta. Sitten vielä nostetaan esiin tuosta Shardingista ja Layer 2 ratkaisuista. Nimittäin, niin kuin olette ehkä tässä kohtaa jo huomannut, niin The Merge on todella iso päivitys Ethereumiin, mutta 2.0-konsepti ei ole vielä tämän päivityksen jälkeen valmis. Ja kun kuten edellä mainittiin, niin tämä päivitys ei vielä ratkaise Ethereumin suurinta ongelmaa, eli siis korkeata transaktiomaksut ja rajallinen kapasiteetti kiusaa tätä platformia vielä pitkän aikaa. Mutta Ethereum 2.0 saadaan sitten lopullisesti päätökseen shardingin avulla. Ja englanninkielinen sana shard tarkoittaa sirpaletta, ja kyseessä voi olla joillekin katselijoille tuttu termi tietokantojen maailmasta. Ja tämän shardingin avulla datan käsittely voidaan siis pilkkoa pienempiin osiin, eli siis sirpaleisiin, joita voidaan sitten käyttää samanaikaisesti. Ja Ethereumin tehturi tulee lopulta näyttämään tältä. Mutta edes Sharding ei nosta Ethereumia kaikista nopeimpien lokoketjujen tasolle. Lopullisessa vaiheessa nähdäänkin Proof of Stake konsensusta ja Shardingia hyödyntävä Ethereum, joka sen lisäksi skaalautuu myös Layer 2 ratkaisujen ja sidechainien avulla. Ja Layer 2 ratkaisuja voi verrata Bitcoinin salamaverkkoon. Ne on yhteensopivia Ethereumin prosessointitason kanssa, mikä mahdollistaa Ethereum-alustalle rakennettujen appien kloonaamisen Layer 2 ratkaisuihin. Esimerkiksi Arbitrumiin on skaalattu jo nyt tunnettu defi defisovelluksia, muun muassa Curve sekä Uniswap, ja Layer 2 tasot sekä Ethereumin sivuketjut hyödyntävät myös Ethereumin verkon turvallisuutta. Ja vuoden 2022 aikana Ethereumin skaalausratkaisut on saaneet merkittävää suosiota, ja sitä kautta ne on myös poistanut merkittävän määrän liikennettä, ja säästäneet jopa miljardeja dollareita transaktiomaksuissa. Ja nyt tämän kaiken kuultuanne, niin en usko, että voitte olla mitään muuta mieltä kuin sitä, että Ethereumin The Merge on erittäin tärkeä päivitys Ethereumille. Siirtyminen Proof of Work konsensuksesta Proof of Stake konsensukseen on todella iso juttu. Siihen tiivistyy vuosia kestänyt työ ja samalla otetaan tärkeä askel kohti skaalautuvaa Ethereumia. Mutta sellainen video tällä kertaa. Nyt jäädään odottelemaan päivitettyä aikataulua tästä päivityksestä. Kannattaa pistää Bitcoin-keskus seurantaa Twitterissä, Instagramissa ja TikTokissa niin et varmasti missaa tämän päivityksen lähestymistä. Varsinkin Twitterissä päivitellään tällaisista asioista aktiivisesti. Mutta pistä tuosta alhaalta tykkää pohja, jos tykkäsit tästä videosta, ja sitten vierestä kanavatilaukseen, niin et missaa tulevia videoita.